Morjesta. Tuli tässä pajalla istuessa noita chattereita valaessa mieleen, että pitäisikö tehdä joku pääsiäistempaus. Semmonen. Yleensä on noita pääsiäismunanjahteja, mutta jos mentäisikin ihan vaapuilla. Jos kävis vaikka 2-3 vaappua viemässä erinäisiin paikkoihin. Porukka voisi käydä niitä etsimässä sieltä. Tai niitä tarvii etsiä, mä voin vaikka kuvata ne, mihin mä laitan ne piiloon. Tai piiloon, niin kuitenkin. Ja sain justiinsa noita vaappuja tossa tehtyä 20, vähän reilu lisää, niin noin mitä on nyt valmiina, niin vois lähteä testi uittamaan ja uinnit säätämään ja ottaa jotakin paketteja tosta mukaan ja käydä viemässä tuohon lähitienolle. Ollaan täällä niin kuin Maaningan suunnalla pyörimässä, niin sanotaan, että Maaningan ympäristöön käy tuossa kylällä pyörähtämässä samalla, niin eiköhän sitä 3 paikkaa löydy semmosia, mihin vois noita vaappuja käydä laittamassa, niin niitä voi sitten nopeimmat käydä hakemassa. Kuvailen siitä videon siitä paikasta ja mihin se vaappu jätetään ja nopein sen sieltä ottaa ja saa omakseen sitten. Että ei muuta kuin pienelle pääsiäisajelulle ja hyvää pääsiäistä. Kävin justiinsa vaaput koe uittamassa tossa ja uinnit säätämässä. Niin ajattelin tässä sitten, kun pääsiäinen kerran on ja moni yleensä käy tai jotkut käy munajahdissa, niin jos laittais vaikka vaappuja piiloon ja joku voisi sitten käydä niitä etsimässä tai löytämässä. Siinä on ihan 3 kappaletta ajattelin laittaa eri paikkoihin. Aloitetaan vaikka tollasella täällä, missä sitten kävin uittamassa noita vaappuja. Tämmönen paikka kyseessä. Tietää ken tietää. Tietää ken tietää tän paikan. Mihinkäs mä tää jemmattas? Tuolla on auto. Joku on muukin on autolla tuolla. Olisiko vaikka täällä? Laitetaan tohon ja silleen, ettei lähde tuulen mukaan. Noin. Siinä on ensimmäinen. Ei kun vaan hakemaan, nopein sen vie täältä sitten. Lähdetään seuraavaan paikkaan. No niin, seuraavaan paikkaan saavuttu. Menisikö Saksaa vai vähän luomumpaa? Mä luulen, että me lähdetään tuolla luomulla mustikka kylkisellä hiljepohjaisella tänään paikkaan.
Ja paikkahan on tämän näköinen. Olisiko vaikka tonne? Olisiko vaikka tonne piiloon? Tai piilo ja piilo. Eihän nää piilossa ole, mutta tää voisi olla vaikka täällä. Se on siinä. Täältä vaan nopein hakee sitten. Jatketaan seuraavaan. No niin, sitten on saavuttu 3. paikkaan ja tänne tulee tää Saksan lipun värinä. On jonkun verran liikennettäkin täällä paikassa. Täällähän ei saa enää kalastaa, mutta tän näköinen paikka tää. Tänne laitetaan sitten viimeinen 3 vaappua piiloon ja nopein vie tietysti. Täälläkin on joskus kalastettu aika paljonkin, mutta ei enää nykyään. Vesi virtaa. Laitettaisiko me sen vaan tähän? Se on siinä. Se on siinä sitten oottelemassa. Nopein hakee.